Hirvii. Hampaaton läski on syömässä täällä Kiveskylän kotipalvojan Osavu Mio. Sipotlik hänä änänäs pissaa. Änänässä taas. Minkä takia sitä pitää hitto tunkea aina? Onneksi täällä ei näytä kovin montaa palasta olevana. Tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmähytin. Joten ruvetaanpa sieltä leikkaamaan sliseä. Poppaa vähän. Joten annetaan blowjobia ensin, ettei nien pala. Tuo änänäs tuossa on kyllä ihan täysin turha kapistus. Ei tässä oikein tuota siipurilla ei maistu. Ei tässä ole mitään potkua. Tää on jotenkin vähän kuivakampi kuin se edellinen pissa. Onneksi nämä änänäkset tässä niin on kohtalaisen mauttomia, että ne ei hirveästi tuolta maistu. Voisikö tänne pistää tuota muttin sillipeppara. Tomaatti kastiketta antamaan vähän kosteutta ja makuakin. Heti tuli mukava tomaattinen maku. Ja nyt semmonen pieni silliheikkokin. No, kyllä kai tämäkin justiin hikiseen aamupalana menee. Kello on tuossa 7:30 aamusella. Joo, kyllä se ennen pissa oli kyllä parempi. Mutta kaksihan noita vielä tuolla on testattavana.
No kyllä tätäkin syö enemmän kuin silleikään saa ottaa. Jännä se noin änänäkin, mitä pissas on yhdessä klimpissä melkein tuossa. Olisivat nyt vähän tasaisemmin levittäneet niitä. Se on näissä hyvä, että näin jo ihan sitä pienimmästä päästä. Melkein 300 grammaahan nämä oli. Eikö tämä oli 300 grammaa, joo. No kanan suikaleikki jotenkin vähän tommosia oudohkoja. Ei oo yhtään mehevänä. Tässä on ehkä jotenkin aavistuksen kumimaisen piki tuo pohoja. Jotenkin sitkeämpää myklytellä. Vähän kyllä purukumia nyt. Ja vielä viimeinen lise. Siinä oli iso änänäskökkäre. Oliko peräti 4 palaa. No ei se. Ei se ole hyvää pissassa. Hedelmät salattiin. Sinne meni. No. Ei ollut lähellekään yhtä hyvä kuin edellinen. Ei Siporlesta mitään tulisuutta tullut.
Ja NNXllä oli menty lisää pilaamaan, siitä pitää rokottaa vähän pistettä. Tälle annan arvosanaksi 2/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveellistä, niin otetaan pieni kassi. Oi. Tekipä se hypyä. Noi, mukavat päivät. Se on moro.